rauhallista yötä. Tulin tähän parvekkeelle. Hain tuohon 2 kynttilää. Mulla oli tämmönen kun... Onks tää mustaviinimarjakynttilä. Ja... Tuoksultaan musta tai joku mustaviinimarjakynttilä kai. Tällainen ja sitten toi. Täällä meillä on toi hunajakynttilä. Se haisi hunajalle. Nyt siellä keltainen kynttilä on siellä. Ja, tässä kävi pieni hauska juttu tässä hetki sitten. Olisi pitänyt olla kamerat päällä, mutta kun ei ollut kameraa päällä, niin ei päästy näkemään sitä tilannetta. Niin kattokaa. Mun lasi on tossa. Siinä on nyt olutta, mutta se ei ole se asia, että miksi mun olutta on siinä. Mutta ei mietitä sitä, vaan katsotaan tätä. Lasi on tässä. Lasille ei ole käynyt mitään. Olut on ehjä. Mutta tarkistellaan tätä. Kattokaa nyt, mitä kävi. Mulla kaatui vanha kynttilä, mikä siellä oli. Tämä oli kädessä. Eikä edes polttanut, vaikka tässä on tuli. Tämä on palannut melkein stearinit loppuun täältä. Niin tämä ei ollut edes kuuma. Tämä pelti ohutta. Tämä ei ole kuuma. Niin sitten se yhtäkkiä lähti kädestä ja stearinit lensi tähän pöydän päälle. Tähän näin. Levisi steariini, täytyy se aamulla sitten putsata noi steariinit tosta pöydältä pois. Steariinit tosta pöydältä, kun ne levisi tähän. Steariinit eikä levinnyt edes tänne uudelle matollekaan, ei tullut perkulle steariini. Aika perkulle hyvä homma ja kalja on tossa, niin ihme. Kaljan viereen, ihan tästä vierestä. Sitten steariininen pöytä. Eikä edes mennyt olutlasiin, että toi... Toi... Bokserista vaan toi kuminauha paukkuu, mutta... Ei tässä sen ihmeempää, tossa justiin taas vähän sitä uutta, sitä veljestä varasjuttua. Niin mä munasin siinä yhdessä kohdassa, että mulla ei ollut niin kun, voimaa mulla ei ole yhtään. Sitten kun mä menen siitä sen, astun semmosin lattojen päälle, niin heti tulee seinästä nuoli ja sit mä kuolen saman tien. En mä voi sille nopeasti mennä, kun ei ole voimaa. Näin. Niin onneksi mä joudun pelaamaan nyt niitä kenttiä, mä joudun pyöriin sitä ympyrää siinä, että mä joudun menemään niitä tiettyjä kohti, että mä pääsen sille semmoselle myyjälle, mä voin myyjältä ostaa. Sitten noita aseita, voimaa ja tällaisia. Ja sitten mä ostan ton sen pampun, missä on toi ruuvivääni, niin mä pääsen semmosista noita putkista meneen sillä. Sitten mä saan seinistä semmosia laattoja. Seinissä on semmoset tekstikyltit, niin mä saan niitäkin sitten otettua seinistä. Ja tämmöstä. Ja sitten mä pitää voimaa, niin täytyy sitten yrittää sitä pelata taas vähän sitten eteenpäin sitten. Joo, mä oon tykännyt siitä pelistä erittäin helmi. Se on hyvä. Sitten yhtä kaukaa tähtäsin, kun näytettiin, kun se nuoli lähti. Ja mentiin nuolen mukana, että kuva meni muodosta. Sitten tosta yhtä tohon ja se on ihan helmi. Täällä on tällaiset tulitikut käytössä. Eli kellarin... Mikä varha monttukos oli? Joo. Kyllä. Kellarin vankila, vanha monttu. Niinkö jotain siinä lukee, kellarin vankila, vanha monttu. Sellaiset tulitikut on itellä nyt käytössä. Mä jatkan
ton Eilan, oliko se nyt Eila vai mikä hitto, joku mä en muista nyt tarkkaan sen nimeä, niin jatkan sen leffan kattomista, jo ehkä pelailen tosta vielä hetken ja kohta lähden sitten nukkumaan tässä. Ja tämmöistä tulin tähän hetkeksi tähän viilentymään parvekkeelle ja nauttimaan taas tästä. Tästä tulin nauttimaan, kun täällä on tää Home Sweet Home paikalla ja se on oikeassa kohdassa ja oon kyllä tyytyväinen tähän, että 5/5 ja mun piti sitäkin sanoa tossa, että sitä, että mä oon lähettänyt jo sähköpostia tossa. Hetkinen, se oli keskiviikkona, lähetin sähköpostia ja tuli vastaus sieltä, että täytyy nyt odottaa siitä varastavan, kun mä oon sanonut siitä varastavan koulutuksesta niin perkeleesti, että jollakin voi mennä hermot, kun mä toivotan sitä, että sitä aikuiskoulutus TAKK on sitä varastavan koulutusta toivotan niin perkeleesti, mutta kun hän laitoi viestiä, että mä en ole päässyt sinne, niin se oli sitä mieltä, että odotetaan sitä, että olenko monesko varasia mä olen, niin katsotaan ehkä sen jälkeen jotain muuta. Ei ollut vielä mitään muuta sen jälkeen, että mä laitoin viestiä, kun pyydettiin, kun mä kävin 11. päivä juttelen, tai sitten onkohan se sitten, että mä oon sen liian myöhään löytänyt sen, tai katsonut, että se on hakenut liian myöhään sen koulutukseen tai en, mutta mä en tiedä millä perusteella ne valittee niitä henkilöitä koulutukseen, mutta en siitä mene, ja joo. No niin, se oli viimeinen kerta, nyt ei auta siitä varastolan koulutuksesta enää yhtään, siitä on jouduttu tarpeeksi. Nyt annetaan olla, me nautitaan elämästä tässä ja tällaista. Kyllä se tästä pikkuhiljaa itsellekin ton työhommien kanssa varmaan paistaa jossain vaiheessa risukasaan itselläkin, että alkaa nää lutviintuu hommatkin sitten, että saadaan koulutusta ja pysytään markkinoimaan itteensä näihin työhommiin, kun nykyään vaaditaan niin perkeleesti koulutusta, että jotkut ottaa. Joo, ei se ole sitä, että mennään peruskoulun jälkeen töihin, niin kuin se ennen oli, että kun sä oot peruskoulun päässyt, niin sit sä peruskoulun jälkeen meet vaan kysyyn, että voinko mä tulla töihin ja sitten yleensä ne vastaa, että koska aloitat, heti vai tuukko huomenna. Nykyään kun mä kysyin töitä, niin ne kysyivät, että minkälaiset sun koulutukset on. Onko armeijaa käyty ja tännästä ja ehkä jotain muuta. Niin. Jos sanot, että sulla ei ole kokemusta tälle alalle, mutta sulla on intoa tehdä tätä hommaa, niin sitten että ei onnistu, pitää olla koulutusta ja kortit ja sun muut. On se Nykyään ne vaatii niin perkeleesti, noi työnantajat ja työpaikat, että pitää olla koulutusta niin perkeleesti ja pitää olla kortit ja sun muut. Että pitää olla työturvallisuutta, pitää olla EA1, pitää olla tulityökorttia, pitää olla sitä sun tätä ja pitää olla kaikkea, niin että varmasti pääset töihin. Näinhän se menee. Pitää olla hygieniapassia ja pitää olla kaikkea, jos vaikka siivoisitkin. Pitää olla hygieniapassia ja pitää olla se vaan on nykyään näin. Ei sinne työpaikalle nykyään mennä kuin kaikki nuoret, niin kuin nuoret 90-luvun ja sitä nuoremmatkin nuoret, niin luulee, että sinne töihin vaan mennään tuosta roipaan, mutta kun ei sinne vaan mennä sillai sormia napsauttamalla sinne töihin. Näin. Eli että kyllä sitä itsekin tässä on yrittänyt sitä katsoa niitä paikkoja, mutta kun ei vaan onnistu. Ja se oli hyvä, se oli silloin, nyt sen voi sanoa, kun siitä on jo aikaa pirusti, että se oli silloin onni, että mä silloin 2006, oliko se 2007-2006, joskus muistaakseni silloin pääsin sellaiseen kuin Megatrex Oy:n töihin. Nyt sen voi olla sen nimenkin paljastaa, kun siitä on niin aikaa
tota, aikaa siitä työstä, kun mä sinne pääsin. Ihan, se oli ihan työvoimatoimiston kautta päästy hommiin. Ja mä olin, pääsin vuodeksi töihin koeajalle. Ja kun koeaika päättyi, niin mä sain hyvän paikan. Hoidin hommat ihan hienosti, mutta sitten vaan ei, jotenkin vaan se ei niinku mun taidot kai ei sitten loppujen lopuksi riittänyt, että voisin saanut pitemmän työajan kuin sen vuoden, että se työkokeilun ajan päättyi, niin sen jälkeen sain jatkaa siellä vielä, mutta sitten sit se päättyi. Ensin lomautettuna ja sitten kokonaan tuli stoppi. Mutta mä en tehnyt, kun olisi pitänyt ehkä hakea töitä. Lomautettuna olisi ehkä pitänyt hakea muita hommia, mutta mä en hakenut. Kun mä ootin vaan, että pääsenkö mä takaisin töihin vai tuleeko lopputili, niin ootin sitä. Mutta ehkä se oli, en tiedä oliko virhe se, että mä ootan sitä. Että olisinko päässyt takaisin, mutta ei sitten mitään. Siinä se on se ja sitten mä oon sen yhden työnäytteen käynyt tekemässä. Ja se ei riittänyt tuohon työnantajalle ja sit mä ihmettelin sitä, että mä kävin sen työnäytteen tekemässä ja sitten se sanoi, että kävin sen työnäytteen tekemässä ja se oli siinä eikä mun rahkeet riittänyt siinä. Ja sitten mä olin Fiinikan tuossa semmoisia keilakoneistoja korjailemassa ja huoltamassa, niin sieltäkään ei tullut paikkaa. Ja sitten mä olin jossakin, hain semmoiseen johonkin paikkaan, mikähän se olisi ollut, joku tämmöinen, missä on mutterit ja tämmöiset semmoinen joku, niin sieltäkään ei tullut mitään sanomista ja tämmöistä, että kyllä mulla on valmiutta tehdä töitä, mutta kun niitä ei vaan mulle ole suotu, että kyllä työt mua kiinnostaa tehdä hommia ja se mitä mä oon tehnyt, mä olen, niin kun, olen aktiivinen, pääsen niin kun silloin kun mä menin sinne siihen keilakoneistojuttuun tekemään hommia, niin mä pääsin siihen porukkaan nopeasti niin kun mukaan. Tein asiat, tein hienosti noi hommat, ei poissaoloja, ei myöhästelyjä, aina yli puoli tuntia ajoissa, mulla on kaikki hienosti, mä oon aina ollut, että vaikka mä niin kun muuten oon valvonut myöhään näin, nytkin kun mä valvon näin pirun myöhään, niin tämmöstä, niin mulla on ajoissa, mun heräämiset on aina ajoissa, mä oon paikalla yli puoli tuntia aikaisemmin, hoidan hommat hienosti, ei poissaoloja, ei myöhästelyjä, mulla on kaikki hienosti. Ja sitten tossa, kun mä olin siinä yhdessä kuntouttavassa siinä metallihommissa, olin siitä jo aikaa, kun olin siinä metallihommissa, ennen kuin mä menin sinne vuodeksi siihen mediapuolelle, niin siellä on toi seurantalappu, että siellä seurataan että kun sä monen sä tuut, koska sä lähdet ja ne tarkastaa ja sitten se pitää aina kuukauden loppuun mennessä aina se viedään sitten eteenpäin se seurantalappu. Niin mä sanoin siinä, että voiko mä ton täyttää ton melkein ton lapun aina viikon kokonaan täyttää, että mä tuun 8 ja lähden. Aina se oli 6 tunnin työpäiviä, niin aina, että mä tuun 8, lähden 2, niin lähden sitten 2 vai 1:30, miten se nyt onkaan, niin ei saa täyttää, kun et sä voi tietää, tuuksia aina. Mä tiesin heti, että mulla ei ole poissaoloja, ei saa erästelua, ei mitään, niin silti ei saa täyttää. Tällaista, ei tässä sen, mulla sen ihmeempää, että nyt mä oon niin kuin suuri puhunut puhtaaksi melkein. Tässä nämä mun asiani, eikä mulla ole mitään salattavaa, eli tämmöstä. Kyllä, ja välillä on tuntunut siltä, että ei ole jaksanut hakea mihkään työhommiin tai mihkään tällaiseen, mutta kyllä se
Kyllä se täytyy jossain vaiheessa. Mä nyt yritän nyt, niin kauan, nyt kun tää homma on mennyt hienosti, että kun mä olin siellä varasto siellä THKK Nirvan varastolla, ne jotka tietää, niin tamperelaiset voi tietää kyllä, mistä puhutaan. Jos täällä on tamperelaisia katselijoita, niin tietää varmasti, mistä puhutaan. Eli olin siellä varastolla ja hoidin hienosti asiani. Mä olin aina yli puoli tuntia aikaisemmin ja hoidin hienosti hommat himaan, niin kuin sanotaan, että hoidin niin että ne sanoi, että nyt mä olin niin hyvä työntekijä siinä, tai se työkokeilu se siinä, että tällaista. Ja sitten kun jotkut kyseli sitä, että eikö sä kysynyt, että onko niillä työpaikka, että olisiko niillä niin kuin töitä tarjolla. Mutta sanotaan, ja taas ettei suu kuivu, niin sanotaan näin, että sinne ei vaan tosta, ei sinne niin kuin tollain noin vaan kysytä, ei sitä niin kuin kysytä, voihan sitä kysyä, mutta mä tiesin sen jo, että siellä ei ole työpaikkaa tarjolla, kun ei niin kuin ole avoimessa haussa eikä missään tällaisessa. Että kun jos sen työpaikkaan ehkä olisi ollut avoimessa haussa, niin se olisi kyllä tullut tietoon ehkä tai sitten ei, mutta mä tiesin, että ei siellä ole niin kuin, paikat on täytetty kyllä. Näin. Että voihan sitä kysyä, mutta näin, ei tässä sen kummempaa. Tässä on jo lörpätetty kohta, nyt on 17 minuuttia lörpätelty tässä, niin mä piti pitkittää, että jos jaksoit katsoa tänne asti, niin kiitos, jos jaksoit katsoa, mutta jos et jaksa katsoa, niin ei ole väliä, ei tässä sen kummempaa. Että mä menen jatkaan leffaa ja nautin tästä ja hyvää viikon loppua kaikille oikein rattosasti ja toivotaan, että mä nyt pääsen saan sen lapun tai jonkun, että minkälainen varasia mulle tulee, niin mä ilmoitan siitä heti, kun mä saan jotain lappua, että mikä homman nimi on, niin sitten katsotaan sit paremmin. Ei tässä siihen tähän muuta kuin näin. Nyt mä oon suuni puhunut puhtaaksi ja mitään salattavaa ei ole ja siinä on ainakin jotain. Jos kiinnostaa kattella, niin sitten kattele, mutta näin. Ei mulla muuta kuin oikein hyvää yötä ja syyskuun ensimmäistä viikonloppua kaikille tasapuolisesti, oikein kovasti. Nautitaan elämästä ja mennään päivä kerrallaan ja katsotaan, mitä päivä tuo tullessaan. Niin näin. Ainakin se mulle on, että odottelua ja odottelua ja odottelua, mutta katsotaan. Sitä ulkoiluhommasta, nyt jos tiedetään sitten, että mitä tässä tehdään, niin voidaan ottaa se lenkkeilykin esille. Katsotaan viikonloppuna, ehkä jos olisi jotain ulkoilujuttuja, lenkkeilyä, mitä nyt tulee, niin katsotaan. Ei mulla muuta kuin mä sanon täältä haripatsui ja näihin kuviin ja tunnelmiin täältä.